Jätkät hei! Enter korppari. AMV:kissä alkaa kohta ja meillä on intro tekemättä. Mitä? Easy peasy, no problemos. Mä hoidan. Whitedex, pelastava enkelimme. Pian. No niin. Tässä on. Master Exploder. Dope to your deeply misunderstood. Eihän tästä efektimyöstystä saa mitään selvää. Tyypit, jojoa sen pitää olla. Suomalaisen suurin riesan sisu. Se laittaa tunteet kunnan nukkumaan. Ne patoutuu ja purkautuu. Lauantai-yönä kun kello Korps, vedä itses jojoon. Kuulkaa pojat, näin homma hoidetaan. Don't stop us now, the moment of truth. We were born to make history. You'll make it happen, we'll turn it around. We were born to make history. Saana, ei mitään jaoita. Ei tästä tuu kyllä yhtään mitään. Mun ehdotus oli paras. Teillä on väärät mielipiteet, koska mikään ei ole parempaa kuin Yuri on Ice. Okei. Ei sit tähän introa. Nauttikaahan kisasta!